täys yli 100. Huomio, pitkä helppo oikein plus. Heti lyhyt helppo vasen miinus kapea aukkee 140. Pitkä helppo oikein yli 4. Huomio, vasen eri kapenee vähän sumppu, vähän hiekkaa. Heti pitkä oikein eri helppo. Ja nyt oikealle täys. Vasen täys 150. Huomio, oikein nopea plus helppo kapenee, kostee alku hiekkaa. Heti pitkä vasen nopea, kostee hiekkaa. Nyppy ja lyhyt helppo oikein plus 3. Helppo oikein yli, jatkuu nyppy oikealle ja lyhyt helppo vasen miinus aukee 120. Lyhyt helppo oikein plus yli aukee 6. K-vasen plus kostee varo sisään kapea silta. 4. Pitkä oikein nopea plus varo 3. Lyhyt helppo oikein ja vasen täys. Nyppy oikealle täys 100. Oikee täys 8. Tupla huomio helppo oikein plus heti vasen eri. Ja lyhyt oikein plus 10. Vasen nopea vähän hiekkaa aukee heti 4. Helppo oikein vasen kapenee ja aukee 4. Nyppy lyhyt helppo vasen plus 5. Oikein nopea plus helppo. Ja lyhyt vasen eri plus kapea 7. Vasen eri aukee yli 10. Oikein nopea miinus silta aukee. Oikein 2. Vasen eri kostee. Jatkuu vasen täys 4. Helppo vasen plus ja oikein täys 130. Oikein 10. Oikein nopea plus helppo. 10. Pitkä vasen nopea plus aukee heti. 4. Lyhyt oikein vasen eri plus aukee 100. Pitkä oikein nopea plus 15. Pitkä vasen nopea aukee, kostee vähän hiekkaa. Jatkuu pitkä vasen eri. Pikku nyt oikea laita, helppo vasen miinus 3. Pitkä K oikein risteys. Ja nyt 3. Lyhyt oikein nopea plus kostee ja vasen nopea plus aukee. 2. Pirun pitkä oikein nopea. 2. Hae vähän pitkä vasen nopea kostee. Ja pitkä oikein eri 10. Huomio, pirun pitkä vasen nopea aukee vähän hiekkaa. Heti vasen ja pitkä oikein nopea helppo. Vasen täys